oon ite ollut hankintojen piirissä noin 7 vuotta. Ja tota, mun mielestä tää oli hyvä tää syventävä teoria sen ympärille, mitä jo työn kautta on oppinut ja kokenut. Tätä kautta sai paljon lisää teoriaa niiden sun jo osaamisasioiden tueksi. No, mä olen vähän kauemmin kuin 7 vuotta hankinnassa, mutta tota, tämä oli ensimmäinen hankintakoulutus mulle, mikä oli suomenkielinen. Ja se oli niin kuin yllättävän antoisaa, että enää ei tarvitse vetää finglissillä niitä tiettyjä termejä, vaan että niillä on ihan oikeat suomenkieliset nimit. Niin, se oli hyvä. Se oli myös hyvä hanke. Tästä sai tietää, mitä ne oikeasti tarkoittaa. Kyllä, joo. No, kyllä mä tulin ennen kaikkea sen takia, että tämä on hyvä paikka verkostoitua tämän alueen eri niin kuin hankinnan ammattilaisiin ja sitä kautta kuulee erilaisia esimerkkejä, kokemuksia muista yrityksistä. Ja sitten tietenkin myös se, että saa siihen omaan työhönsä uusia ajatuksia, näkökulmia, ideoita, mitä voisit lähteä hyödyntämään. Joo, toi nimenomaan toi uusia näkökulmia ja uusien keinojen saaminen ongelmien ratkaisuun ja kehittämiseen. Ja isossa organisaatiossa, kuten meilläkin, niin nimenomaan myöskin täällä paikallisesti Suomessa erilaisia toimintatapoja, benchmarkata ja eri toimialoja, sitä kautta funtsii asioita vähän uudestaan.